Εγώ έχω ένα φάκελο, Ναι, ναι, λίγαστε. Κατά να μάξω, Να σου πετάσω, τρες φλάσσες σκούς. Πότες μεν, μόνο και μεν. Ο έγκλα άλλο μυρίζει σαν κινητό. Μάντας, πάτσι πάτσι μετά. Τι? Όντρα πάω ούτε είχες. Σε πέτσι κουσάς σώσουμε. Πότε λάθα λίγκο, Κανάς, με τούλα, μου ότι με λαγκές τα βάγκα. Πούς και να κουσάω, το πόλεο, κουλέω. Μην το εμφάνει, Πέστασε το μόνο το πίτου φάιν. Σον 2 for 2. Λέσιν πούς και είχαν τα άσυλο πότε level 7 με λέσιν. Ακτάν το πες. Μα και νόμιζα. Όλα, όλα, το πει, Λέω έγινε τα. Nice. Ne liikkuu kaikki sen, mä vaan shoven topeen äkkiä. Venikin oli bot side. Tää oli jätty. Mä oon täällä. Mä katon ultia ehkä. Me tullaan. Mä oon. Ulta, multan. Kätti leesin potku. Kristina ult. Leesin potku, ei ole potku. Joo. Pystyt tein pettilti selkeä, jos mulla on joku änge, mitä ootte mieltä? Ei pitäis vaihtaa tää. No voi tietysti. Mä toon selkeä. Mä teepä tähän kanssa. Mä tonne. Press flash. TP on rakalla. Voidaan sinne TP päällä vai? Onks tää paska? Ei, mä hävitän tää. Tulee TP selkään. Passi on provattu. Mitä on tehty? Me tehdään mitä. Menee varaan. Mitäs face on kova? Vielä jameru ensin, Mä oon tullut. Saanko te sitä? Kaksi leflasia ainakaan. Kristina passimi. Yppis pois. Me joudun valottaa. Okei, tää on hyvin paha. Mä oon ainakin fine, for now. Varmaan jää on jahtaa, mutta alas vaan. Never mind. Mulla on ulta vielä on semmonen baroni. Tää tulee, okei, se sanoo sen. Midis kaikki. Mulla on ulti 5, voidaan katsoa kääntö. Voidaanko mennä kääntö? Kääntö, tressi, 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 e-flashi, e-flashi! Jamaru saa resetin, kattokaa! Nice, pistana. Nice, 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 seuraava, seuraava! Quinn! Pesin! Okei, resetin. Wow. Sheesh. Safe vaikka. Tai pitäis olla aika free. Mä oon tässä vielä. Mä oon ehkä Wukong on täällä kans. Pillo palo. Nice, nice. Ota puske. Vittu toi jätkä. Pillon TP. Mä tuun mä. Mä en tapahtu pinkin tai voit sä teepä tätä jäämään. Joo. Tos tulee, mä teen tätä, Ei, ei flasii, paremmin chessa, Joo. Joo, toi kuoli. Mä en oo vesta ulti tähän. Joo. Oh, mä tapahtu. Joku mä. Ei mitään kaikki. Mä oon vahvempi kuin se, mä oon level 11. Mitä botti ei näy sit hei? Mitä botti ei näy? Muuta pitää varoa täällä. Jätin ultas. Okei, okay, fight. Tulee takas. Okei, okay, nyt näkyy nautti. Varkaa, varkaa, nautti. Ultas mut. Nice. Yks op. Yks op. Mä en saa mitään, nice. Chill, chill, chill. Tuntreikka. Voina. Mä oon tästä. Me saadaan bottitorni ilmaiseksi. Joo. Nautilus. Emme ajat. 5 sekkaa ei, okei se flashas. Vitun nice ajat. Uskataan tää. Jep. Oh shit. Saataks midi torni? Jamaru. Hyvä en tiedä. Niillä on TP-tubi, saataks midi torni vaan? Tätä. Okei. Ei siis löysi. Ei flashi. Joo, löysin eri flashi. Joo. Sitä mitä löysin nyt tuota. Mulla on flashi. Mulla on flashi. Mulla on flashi. Mulla on flashi. Mukaan. Esser on nice. Onko se kolit mä? Wukong yks apä. Pystyks mene bottiin sitä? Pystyks mene ymmärry suoraan bottiin? Voi mennä. Otetaan tää vaan, otetaan vittu nopea vaan. Saaks sinä, että saaks löytyy tuolta, okei. Mä tulos. Wukongi täällä. Kattakaa Wukongi. Mä pusken Wukongi pois. Se meni stelti, loppu. Leisin.
Wukong? Mä peilaan sun. Mä pitää kiteen mä pitää. Mä tiedän pois. Jos sä... Joo. Mä intasin meidän kiilus. Baroni on baroni. Siis mä oon pois. Mä käyn. Ota on nöpettä. Mulla ei oo teepet. Pystytkö mä menen midissä? Voitais mennä tol... Joo, me voidaan mennä midissä niitten jungle. Se on... Okei, voi lähteä. Sille valo. Voidaan kattoo mahdollisesti. Hitaasti. Nautilusta vaan. Sille valo, ottaa vaikka. Nice. Varmaan flankki. Lähetään ylöspäin, kävelä ylöspäin. Voinko kävellä tänne? Ihan vitu front to back. Mennään ylöspäin, koska LB tulee alhaapäin. Mennään ylöspäin. Mä kitetään. Joo. Otakko le... Kaikki ylöspäin. Heti kun pääset vaan menemään. Katso turni. Joo. Okei. Hyvä frontti, hyvä frontti. Vukongia vaan. Oh my god. Oh my days. Nyt. Joku menee kuitenkin, että sä oot on midiveve. Wukong. Mä haen, älä vaikka mihin. Wukong on tää. Nyt. Teemme ket. Oh, fix up. Sori. Oh. Voidaan ehkä fightata tässä. Tommi 1 HP. Kuka on flash? Oh my god. Pistäkö oikein lens fightaisi mukaan? Fightataan vielä. Jep. Me forceamme on tulos, mutta en oikein voi fightaa ne. Onko jää osaa kohta? Mulla ei kuulee ne. 12 sekka. Kyllä tehtävästi. Ei näköjään.